Hei, hello, Sanko, täällä taas. Ja tänään tosiaan pelaillaan vähän uudenlaista minigamia. Eli me pelataan ihan lumisotaa. Ja mulle tosiaan mitään ja miten tää sydämi toimii. Näkyy sille, että me hakataan vähän luntamaasta. Eli tää on todennäköisesti, me menetään, joo, me menetään HP, kun meihin osuu lumipalloja. Ja tää on niinku ihan rehellisesti lumisotaa. Ihan kun sitten pihalla jotain lumisotaa, niin tää on ihan samanlaista. Eli me keräillään nyt alkuun varmaan vähän lunta, mutta me ei pysty enempää keräilemään. Ja no itse asiassa tekee aika ilkeä tätä damakkeja. Noit vetää niinku HP suurin piirtein alas yksi tommonen lumipallo. Ei mennä tonne. Mennään vähän kauemmaksi. Ei, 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 ei kuolla vielä. Ei, ei kuolla vielä. Ois hyvä kuolla näin alkuun. Jo, syö, syö, syö. Tota, meidän, meidän tiimi on vähän niinku eksyksissä. Meidän tiimi on tuolla. Syö. Mä en, mä en kuole. Mä en ku... Okei, nyt mä lupaan, että mä pärjään niin vähän paremmin kuin viime roundilla, koska viime round loppu vähän lyhye, Mutta nyt näyttää, että meillä on vähän niinku parempi mappikin. Eli täällä on vähän enemmän suojaa kuin edellisessä, kun siinähän ei ollut mitään paikkaa, mihin mennä piiloon, kun siellä oli ihan joka puolella oli muita vihollisia sun muita. Mutta nyt meillä on tasan stäkki, tai no itse asiassa 16. Ja okei. Tässä ei varmaan mitään muuta ominaisuuksia rehellisesti, kuin vähän ruokaa ja sit lumipalloja. Ja se on oikeasti siinä. Ja tää puna yrittää tulla meidän... Nyt, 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 nyt sulle käy huonosti. Kerää lunta, kerää lunta. Noni. Ei, osu, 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 osu. Miten me ei osuta Sillä ei varmaan ollut paljon HPtä näin jäljellä, kun me vähän huidottiin sitä meidän lumipalloilla. Okei, kerätään tässä taas lunta ja sit mennään sinne. Noni, nyt. Huido, huido. Ei huido, kun heitä hei. Ei tää, tää ei oo mitään pvp tää. tää on niinku ihan kunnon lumisotaa. Tässä ei huidota. Mä ajattelin, että jos mä nyt en kuolis itse, otan tosta vähän regenia. Mä en tiedä, todennäköisesti tarvii syödä vaan yksi tommonen. Mä nyt menin syömään vahingossa kaksi, mut... Ei anneta se haitata. Kerätään nyt äkkiä lisää lumipalloja, niin me päästään vähän heitteleen näitä. No niin, se on tulee keltanenkin. Siinä on punainen meidän vieressäkin. Meillä menee HP ihmeen niin kuin nopeeta. Siis verrattuna siihen, että paljon me ollaan huidattu noita muita, niin... Me ollaan melkein kuoltu jo. Noi. Ja sit tosta. No niin, siihen menee. Ihan vaan. Hm. Miten ei kuole? Ja tää kämminen menee nopeampaa kuin vaan rämpää. tai siis hakkaa vaan lunta. Ei tarvi niinku preikata koko blokkia. Eli ei näin. Vaan ihan niinku rämpää. Niin kerää vähän nopeampaa lunta kuin normaalisti. Ja sitten, okei, mennään semmoiselle pienelle juoksulenkille. Ei mennäkään, ei mennäkään, huidotaan toi joka alas. Ja jos me osuttais tohon vielä, ei näkään osuta. Tää on niinku, sinänsä aika taktista, Täs, mutta tässä saisi olla jotain niinku ehkä lisäominaisuuksia, koska tää on vähän niin kuin nyt, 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 tänne siellä, tänne siellä, ei, ei, miten mä voin kuolla tässä, en voi kuolla, hei, mene, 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 syödään äkkiä tosta, meidän viimeisenkin ruoat meni siinä, siis miten musta tuntuu, että me ei oikein pärjätä tässä lajissa, me ei saada niinku yhtään niinku tappoja noista, tai siis, mikähän on lumisodassa se, että saat niinku ihan tarpeeksi osumia. Okei, se on vaikea sanoa. me ei vaan niinku oikeasti, me ei vaan pärjätä tässä. Me ollaan ne ensimmäiset, joka meinaa kuolla niinku... Kuolla lop kokonaan. Ja, okei, ehkä, ehkä, mä en rushaa tonne, koska mun HP ei oikein siedä semmoista. Meillä on nyt vähän niinku vähissä nämä HP, me pitäisi ottaa vähän rauhallisemmin. Vähän rauhallisemmin, kolme ja puoli HP. Hmm. Mitäs katsoa, onko täällä ylä, ylempänä jotain semmoista kunnon kämppimismestaa, missä voi ampua. Tosin en mä nyt ajatellut ruveta kämppiinkään, mutta... Mutta, mutta, mitäs tonne ylös pääsee? Tästä! onhan täällä paljon paremmat semmoiset ampumamestat? Vois, vois osuakin niin kuin muihin. Katso, osuisko tonne, osuisko? Kyllä! Tosin... Siis miten olla riittää HPta? Siis miten ihmeessä? Täällä on kaikki lumet näköjään viety jo. Noi. hämä miten me saataisiin nyt joku pelaaja, hei. Me kuoltiin varmaan ensimmäisenä viime kerralla, ja nyt mä haluaisin niinku pärjätä vähän pidempään, sillä että mäkin saisin jonkun tuolta. No niin, nyt ei, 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 älä, älä, älä vaan osu, älä missään nimessä hei kokki osu. Noi, mennään alas täältä. Tämä on vähän huono mesta. Ei jäädä kuuseenkaan kiinni, näin. Elikkä sinisiä on kaikista vähiten tällä hetkellä, mutta okei, si okay, sinistä meidän vasemmalla puolella, vois käydä siellä kylässä. Vois ehkä Noi. Ei, älä, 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 älä jää siihen lammikkoon jumeen, Älä, älä, älä jää. Mut pääsisiköhän tästä ylös jotenkin. Eli haskataan vähän lumipalloja. Mä en tiedä toimiiks tää. Eli hajotaan tosta vähän blokkia näin. Sitten hypätään tästä siihen. No niin, nyt me päästään tänne niin kuin linnakkeille tai näille muureille vähän ammuskelee. Pitäis vaan nähdä noita sinisiä pelaajia jossain siellä. No niin, otetaan siitä. Saatiinko me se? Ei, tai sitten se meni vaan shiftaan sinne jonnekin. Hei, come on. Mä nyt haluun sut. Noni, tänne näin. Pistä, kun me osutaan siihen tarpeeksi useasti Tai toho, Noni, kyllä. Vihdoin. Siis kauahan toi vaati, että me saatiin niin kuin ensimmäinen piste noista. Siis kauan. mulla on niin mäiskitty ties kuinka paljon lumi, lumipalloa jo näihin, mutta ei. Ei kelpaa. Ja nyt tohon menee seuraava. Jää siihen jumi. Jää jumi, jää jumi. Ei sitten. Noni, tänne sieltä. Tänne, tänne. Ei riitä. Ei riitä ja tarkkuus siihen. sinisia sinisiä on enää... Mä en tiedä, onks niitä, mennään auttamaan meidän tiimiläistä, mulla on vihreillä, ollaan. No niin, juostaan tää kiinni. Ja toi on puista. To ei, niitä oli kaksi keltaista, ei mennäkäs siihen. Mihin se meidän vihreä katos? Se oli meidän ihan just tässä lähellä. Mut ei oo niinku, ei jaa tonne ylös, okei. Okay. ei jäädä sit tähänkään, nääkin on vähän niinku tyhjätty. Ja miten noi käyttää tommosia, hei, mäkin haluan oppia. Ei varmaan näistä, ei. Tai sit se on joku ominaisuus, mitä meillä ei oo joka on hyvin harmillista, ei mennä keltaisten alueelle. Mä veikkaan, että niitä on vähän liikaa. Ja mulla on pärjätty niin varmaan neljä kertaa pidempään joku niin kuin viime episodissa tai siinä viime, viime yrityksessä, koska se loppu vähän niin, niin, lyhyen kuin ollaan. Ja voi, ja nyt, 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 sinä, sinä, tänne näin siellä, tänne näin, tänne näin, noi, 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 tuva, tuva, tule, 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 tule. Ei, mulle ei lopu HP, mulla on tarpeeksi HP. No niin, nyt tulee intensiivinen taistelu. Ei, Kyllä! Kyllä, mä tiesin, että mä voitan sen. Mulle jäi tasan kolme HP, joka nyt ei ole ihan kauheasti. Ja vihreid vihreiden mesta on missä. Ei, ei sinne, ei sinne. Tänne, tänne. No äkkiä omaan, omaan vähän kerää lunta ja regenaan. Seuraavaksi voitais vähän niin kuin. Onko toi punainen? Se on punainen, hei, älä nyt tule tänne. No niin, ei ehkä ei lähetä mihinkään taisteluun sen kanssa, koska meillä on tarpeeksi vähän HPta. Väisty, väisty, juokse. Elikkä, Mulla ollaan ainoana meidän tiimistä hengissä, joka ei ole kauheen hyvä. Se meinaa sitä, että me pistää vähän niinku juoksuks, koska ei pistä tännekään juoksuks. Mä en enää tiedä, mihin mä juoksen, koska mä oon ainoana, ainoana niinku hengissä. Elikkä niinku punasia on neljä. Ei, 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 tuunat, tuunat. Se ei menny. no se meni, se meni mun mielestä hyvin. Mut se, sen takia me hävittiin, koska meidän tiimi, meidän tiimi, missä meidän tiimi on? Hei, mä olin ainoana hengissä. Okei, oli meidän tiimikin varmaan ihan hyvä. Voi johtua siitä, että mä oon hyvin aloittelija tässä lajissa vielä. Ja tekeekö nämä niinku nyt damakee vai mitä? Vai onko ne jotain semmosia... Joo. Okei, eli tää oli niin aika loppupuolta jo pelistä. Mut hei, mennään vielä yksi tämmönen ja katsotaan, miten me siinä pärjätään. Tää meni ihan kohtuu hyvin, niin katsotaan, oisko voittavia niinku. Okei, tällä kertaa pelaillaan sillä klassilla, joka pystyy tosiaan luomaan sen ice wallin, mikä me nähtiin. Eli mä en tiedä, onko niinku paljon hyötyä. Me päästään ehkä pakoon nopeammin. Ja mulla ei ole mitään hoja mi mi mikä etu siinä toisessa klassissa oli, mikä me oli. Se oli joku sportsman, mutta mä en sitten tiedä niinku mitä se niinku erityisemmin teki. Se saattoi olla vähän nopeampi kuin tää. Mut kyllä mä veikkaan, että tästä tulee olemaan ihan, ihan hauska klassi kyllä. Eli jos me nyt demonstroidaan, niin me pistään ice walli näin. Ja se kestää... Se kestää... Se kestää noin kaksi tai kolme sekkaa, mutta toi cooldown on kyllä ikävä. Mutta se on ihan ok kummis ettei niinku pysty kauhean useasti spämmiin sitä. Ihan, ihan rehellisyyden vuoksi. nyt käydään hakemaan tää yksi kiinni. Ai jaha. Niin noissa tapauksissa on aika hyvä toi aisvuoli kyllä, koska siitä et vaan mene läpi. No ei saatu ihan sitä. Melkein saatiin kaksi sitten se yksi pelaaja alas siitä, mutta ei ihan riittänyt lumipallot meillä. No niin, tostakin vähän seinää. No Tuus nyt tänne sieltä, hei. Sit kun vielä osuis näillä mun lumipalloilla, niin olisi kauhean hyvä. Ja toi aisvuoli meni vähän niin kuin ohi. Ja niin kuin vähän ohi. Sen piti mennä siihen oviaukkoon, mutta hei, et sä nyt varmana seuraa mua. Please, juokse, juokse. Ei nää vaan vaan, vaan, vaan niin kuin seurata mua, hei. Do not kill me first. Mä haluan olla taas se niin kuin suurin piirtein ensimmäinen, joka kuolee. Mutta hei, vihreä tiimi. Siinä on enää yksi jäljellä. Eli kyllä mä veikkaan, ah, se on siinä. Jos, jos, ne kaikki vihreät tiimiläiset teki näin, niin en yhtään ihmettele, että ne hävis. Koska, no niin, mä haluan sen vihreän. No niin, ei, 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 älä, ei, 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 pois, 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 pois. Ai, huoli. Noi. Pitäis, oho, whoops, toi ei ollut tarkoitukselle. Mun ei pitänyt syödä mun ainoita ruokaa. Ja, ai niin, väärä näppäin. No niin, sit saadaan toi tosta äkkiä, kertaa vähän lumipalloja. Noi. Ei, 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 ei. ei. Siis miten? Niitä tuli yhtäkkiä kaksi siihen. Ja me olitin... Okei, okay. tämä ei ole ehkä ihan mun para paras laji. Mutta toivon, että pidätte tästä videosta. Tää on vähän lyhkäne. Mä oon viikonlopun poissa. Niin mä ajattelin kuvata vähän kumminkin etukäteen. Niin ei oo ei ihan tyhjä viikonloppu. Mutta tosiaan, jos pidätte tästä minigamista, haluatte nähdä lisää, niin painakaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. sois vaan Moi moi!